Samuli Paulaharjun jalanjäljissä Inkerissä. Paulaharjuretken toisessa osassa kierrämme Keski- ja Länsi-Inkerissä. Ensimmäisessä videossa kiertelimme Inkerin kulttuuriseuran tyttötertsetin kanssa Pohjois-Inkerissä ja taival päättyi Inkerin itäisimpään kolkkaan Markkovaan. Nyt kohteina ovat Keski- ja Länsi-Inkeri. Nevan etelärannalta Narvajoelle, Viron rajalle. Pohjois-Inkerin Paulaharju kiersi 3 viikossa. Nevan eteläpuolisessa Inkerissä häneltä kului 1,5 kuukautta. Retkemme alkaa Järvisaarelta, Mujankylästä, jota Paulaharju kuvailee erinomaisen kauniiksi koivukäytävineen ja sievinen nurmikenttineen. Sää ei meitä suosinut. Mujan pääkatu oli marraskuisen märkä ja lätäkköiden. Kesäaikaan raitti on varmaankin kaunis. Pitkän pääkadun päässä törrötti pahasti keskeneräiseksi jäänyt hirsinen sasona. Pihapiirissä ei mikään kertonut, että rakennustöitä oltaisiin jatkamassa. Pysäköimme automme raitin alkupäässä olevan Mujan torin viereen. Yksi katos, pari pöytää, 3 naista, koira ja lada. Naiset katsoivat meitä turisteja aluksi epäluuloisesti ja koirakin räksytti asiaan kuuluvasti. Paulaharjua siteerakseni. Käyskentelimme kummina Mujan kadulla, mutta kun maatuskat huomasivat, että me tulleet vain pöyhimään heidän tavaroitaan, ystävällisyys kasvoi ja tuliaisiakin löytyi. Käsineulottuja pässinpökkimiä sukkia, myös villalankoja. Luultavasti myyjien kassa oli sen viikon suurin. Paulaharju polki Järvisaaresta Inkereille. Hän kirjoittaa, iso venäläinen kylän naapurina, aavainen tasanko, tasangolla kyliä. Muutamissa kylissä Tsarsko ja Selon kaupunki lähellä. Aamulla talot ja kirkon torri toistelivat. Inkere on myös Inkerinmaata halkovan nevään laskevan joen nimi, josta joidenkin mukaan koko Inkerinmaa on saanut nimensä. Toisten tutkijoiden mukaan taas päinvastoin, että joki olisi saanut nimensä Inkerinmaasta. Oppaan mukaan Inkereen kirkonkylän olisi pitänyt sijaita jossain näillä main. Mitään merkkejä kirkosta eikä kylästäkään ole enää. Paulaharjua ihmeteltiin Inkereen kirkonkylässä ja ammatiksi arvuuteltiin hevostohtori, rötköjen ostaja, saaramies ja sananselittäjä. Paulaharju Venjoelta. Komea, iso kirkko, sakaristossa lainakirjasto, koko iso. Komea 1100-paikkainen kivikirkko valmistui vuonna 1885 ja suljettiin vuonna 1937. Se muutettiin klubiksi. Viimeinen pappi Pekka Brax vangittiin ja ammuttiin. Nykyisin kirkossa toimii laboratorio. Paikkaa ympäröi tiheä lehtometsä suurine vanhoine puineen. Joitakin inkeriläisiä on Stalinin kuoleman jälkeen palannut kotiseudulle. Venjoella asui jo tuolloin 1911 vauraita Inkerin suomalaisia talonpoikia. Luukkasissa Paulaharju kuvasi Matti Pukin taloa. Luukkasissa on yhä vielä säilynyt samaan tyyliin rakennettuja taloja. Paulaharju ikuisti filmille kylän laidalla olevia vanhoja saunoja. Hän kertoo lähteneensä iltapäivällä kohti Hatsinaa pitkin tasaisia kenttiä, kyliä kahden puolen tietä. Nikkasiin kylän luona suuri Nikkasiin petäjä, vanha ristipetäjä, jonka typelle entiskansa kokoontui palvomaan ja uhria tuomaan. Ja salaisesti ehkä vieläkin puunhaltijan apua etsitään. Valtava puu se on. Tyvestä yli 3 metriä ympäri mitaten. Hatsinan kentällä katsomassa lentoharjoituksia. Muutamat lensivät aika korkealle ja kiersivät vauhdilla monta kertaa ympäri ison kentän, joskus etäälle, kaupungin päälle. Hatsinasta Paulaharju lähti kolppanaan. Kuvailut ovat varsin lyhyitä ja kuviakin on niukanlaisesti, vaikka kolppana on Inkerin kulttuurihistorian kannalta erittäin keskeinen paikka. Aivan kirkon naapurissa toimi kolppanan seminaari, josta valmistui opettajia inkeriläisiin kouluihin.
Aikoinaan Kolppadan kirkon tornissa komeili ristinpaikalla kukko. Kirkko oli rakennettu saari Pietari ensimmäisen paroilla, ja Raamatussa Pietari on se, joka petti Jeesuksen ennen kuin kukko kolmasti lauloi. Neuvostoaikana Kolppadan kirkko yritettiin hajottaa, ja bolshevikit saivatkin kirkon tornin yläosan vedetyksi traktorin voimalla alas vuonna 1929. Seurakunta lakkautettiin ja kirkko suljettiin 1937. Sen jälkeen rakennusta käytettiin viljavarastona. Torni purettiin vuonna 1944. Neuvostoliiton romahduksen jälkeen Inkerin kirkko sai osan Kolppadan kirkkoa käyttöönsä. Sisäänpääsy kirkkoon ei ollut yksinkertaista. Rakennus sijaitsee Avantgarde-tehdasrakennuksen sisäpihalla ja kulku kirkkoon kävi tehtaan vastaanoton kautta. Vain kirkon jykevä torni näkyi tehtaan aidan takana. 2000-luvulla Inkerin kirkko laittoi kirkkotilaan alttarin ja alkoi pitää siellä hartauksia. Tehdas räjähti lokakuussa 2018. Kaikki kirkon ikkunalasit rikkoutuivat ja katto vaurioitui. Onnettomuudessa kuoli 4 ja loukkaantui 7 ihmistä. Räjähdyksen jälkeen Inkerin kirkko aloitti prosessin tontin palauttamiseksi kirkon omaisuudeksi. Nykyisin kirkko toimii. Kolppadan kirkon seinustalla on kalkkikivestä tehty muistokivi, joka on pystytetty syksyllä 2013 Kolppadan seminaarin perustamisen 150-vuotispäivän kunniaksi. Kivi on peräisin Kolppadassa sijaitsevasta Puutostin kivilouhimosta. Kolppadan Sakoskasta Koprinon kirkonkylän kautta Iisaron kylään. Kirkonkylä huonon näköinen. Venäläisiä huvila-asukkaita, juopuneita miehiä kimppuun kävivät. Iisarossa iso kylä, eri lahkoja, hyppiöitä, skopseja, pukovitseja. Elävät miten saavat tehdä. Skopsit eivät syö lihaa eikä tupakkaa polta. Saskoja seloon, Isoran johtomiestä valitsemaan. Paljain jaloin, pyhämies. Maksoin 10 ruplaa potretista. Sateinen pyhäpäivä, joitakin piirroksia, juttelemassa kylän ukkojen kanssa, tarttuvista taudeista, ukon ilmasta, sateista, tuulesta, uskonnoista. Pappi pelkää tarttuvia tauteja, ei halua kuolla, kun on hyvä elämä. Kadulla nähdään nousevaa Inkeriä leikkimässä. Ja illoin aamuin siinä käydä kapsehtii kalkkavin kelloin kylän satalukuinen sarvikarja ja kylän yhteisen paimenen saattelemana. Sateinen pyhäpäivä, joitakin piirroksia juttelemassa kylän ukkojen kanssa. Naapurista ukkoja, akkoja yksi toisensa jälkeen. Koprinan Viiritsassa sijaitsee vanha postimestarin talo, joka toimii nykyisin museona. Posti Pietarista Pihkovan kautta Valko-Venäjälle kulki Viiritsan läpi. Hevoset ja ajurit voivat levähtää postimestarin talossa, juoda teetä ja jopa yöpyä. Viiritsan postiaseman kerrotaan antaneen aiheen Puskinin kertomukseen postimestari. Koprinasta Paula Harju polki Spankovan kirkolle. Hän kirjoittaa, illalla kirkonkylässä ukkojen kerran kaskuamassa. Joku myös kirkonkylästä. Kirkolla olkikattoisia taloja. Spankovan 1700-luvulla rakennettu kivikirkko on nyt raunioina. Se vaurioitui toisen maailmansodan aikana. Saksalaismiehityksen aikana kirkossa pidettiin vielä jumalanpalveluksia ja siellä toimi väliaikainen Inkerinmaan opettajaseminaari. Sodan loppuvaiheessa kirkko paloi. Spankovan kylä tarjoaa nostalgiaa ja paikallista ryysyrantanäkymää. Skuoritsaan. Paula Harju toteaa. Skuoritsan kirkolla komea kirkko, mutta kirkon kylä pieni, joitakin taloja. Kirkko on iso. Kirkkohanketta tuki tsaari Nikolai I ja se valmistui vuonna 1839. Kirkko suljettiin vuonna 1937 ja muutettiin klubiksi. Saksalaisten miehitysaikana se toimi
uudelleen kirkkona, kunnes raunioitui sodan loppuvaiheessa. Kirkko remontoitiin 2000-luvulla suomalaisten ystävyysseurakuntien ja talkoolaisten avulla. Lopputulos on varsin onnistunut. Raunioiden sisälle rakennettu kaariholvillinen kattorakenne antaa kirkolle avaran ja juhlavan vaikutelman. Skuoritsan kirkon vierellä on vanha hautausmaa, jossa on hyppäjien profeetta Mikko Soinin hauta. Hyppäjät oli yksi Inkerin hurmuksellisista uskonlahkoista, joka toimi erityisesti Keski-Inkerissä. Hyppäjät kielsivät järjestäytyneen kirkon ja suosivat veljellistä rakkautta. Seuroissaan hyppäjät lauloivat veisujaan ja tanssivat hurmioituneesti liikehtien. Siitä lahko sai nimenkin. Kuvassa Katri Ikonen, profeetan lapsenlapsi, on ehkä viimeisiä hyppäjiä. Jonkin matkaa Skuoritsan kirkolta Tervolan kylässä toimii yksi inkeriläisyyden katoavan kulttuurin viimeisiä linnakkeita. Maria koti, jossa muutamia kymmeniä inkeriläisvanhuksia viettää viimeisiä vuosiaan. Inkerin kulttuuriseura on pitänyt asukkaille muistelutyöpajoja, joiden aikana muistellaan ja tehdään elämän historiaa näkyväksi. Muistotyynyt olivat rakkaita. Olka huuhkala, jalat eivät enää kantaneet, mutta muisti oli kirkas. Valmiin potuskan saatuaan Olka jatkoi tarinaansa vasikastaan, jonka kanssa hänet on ikuistettu valokuvaan. Tämänkertainen matkamme Paula Harjun jalanjäljissä päättyy Skuoritsaan Inkerinjoen alkulähteille. Matkan kolmannessa osassa liikumme Länsi-Inkerissä. Kiitos seurastasi.